nyt menossa Särkänniemeen. Ja me tultiin tänne siksi, koska me pidetään täällä meidän 10 000 tilaajan spessu. Me tiedetään, että se on jo mennyt yli, mutta kun sitten meillä tuli niinku tosi monta tilaajaa sen jälkeen, niin sitten... Meillä on varmaan noin 3000 tilaajaa, mutta... Joo, mutta mennään nyt tapahtumaan. Julia! Se sai päättää, että haluatko se mennä 10 000 vai 1 000, niin se haluaisi mennä yksinä. Se päätti, että mennään Särkänniemeen ja mekin tikataan paljon Särkänniemessä, että tää on tosi hauskaa. Oletko sä käynyt täällä koskaan ennen? Oon mä pari kertaa. Oliko sulla sellainen fiilis jo, että sä tiesit, että sä voitat, ja vai sellainen, että sä et ollut ihan varma? No pari perään mulla oli semmoinen, että mä varmaan voitan, mutta sitten mä en tiennyt enää. Okei. Okay. Mikä oli sun fiilikset, kun sä kuulit, että sä pääsit tänne? Mä olin ihan sekaisin silloin. Hei, muuten mitä sä harrastat? Mä harrastan ratsastusta. Mekin tykätään ratsastaa. Kerran kun Sof oli ihan sika pieni ja me oltiin tosi pieni, sitten mentiin niin talle ja sitten siellä oli semmoinen ihan jättimäinen hevonen. Niin me ei siellä ratsastettu satulankaan. Niin kun Sof oli siihen päälle, sitten näytti jotain pieneltä niin kuin keijolta. Niin se oli niin hauskaa. Me ollaan ymmärtää koskeen, jos
muistan tätä koskiseikkailua. Se on kun toi liikkuu tosta. Niin, niin se liikkuu se kukkan. Niin. Mutta on mun lentilaita. Okei, niin mennään tähän koskiseikkailuun. Meidän kiekitä ihan märät. Ei se aika. Se on niin aurinkoista kuivaa. Oikee. Okei, nyt se alkaa. Minoks. Koska kun tästä kohtuu, niin sitten kun on niin aurinkois, niin sitten me kuitaan heti ja koska tää on tämän Juulin lempilaine, samoin kuin Elko, mutta tää ei oo niin kosti kuin suosi. Mut nyt mennään! Nyt mennään seikkailemaan! Jee! Voi ei! Ja Julia on nyt menossa tähän tosi hurjan take-offiin. Ja mä en olisi ikimaailman uskaltanut mennä tähän. Mä en ymmärrä, miten ne on niin hurja päättynyt uskaltaa mennä. Ja kirjoittakaa kommentteihin, jos te olisitte niin hurja päitä, jos menisitte tänne. Kyllä sopii. Oliko kysymys, liikkuuko noi penkit? No siinä on toi läpyskä, joka vaan sitten liikkuu. Että siinä kun istutaan siihen. Mutta liikkuuko se mitenkään silleen leffanoilla? Ei. Pizza! Toi oli tosi hauska! Ja kun siinä oli niinku kolme eri paikkaa, että oli hurin ja siis keski ja läly, niin mä otin sen hurin, mä sen ihan tonne korkeuksiin. Mä haluan mennä heti uudestaan. Niin mä, se oli tosi kiva. Tuu, mennään heti uudestaan. Mennään. Toi oli kyllä kiva. Mä en usko, että
Sofi ja Juuli meni uudestaan. Toi oikeesti menee ihan täysin. Toi oli tosi hauska. Me just mentiin vaan meitä toi nyt 3 kertaa putkeen. Ja sitten tälle pitää niinku ite polkea. Haluaisin mennä ylös vai sitten alas. Ja jos haluaa mennä ylös, niin pitää polkea. Ja jos haluaa mennä alas, niin pitää lopeta polkea, sit menee alas. Särkäniemessä on ollut tosi kiva Juulikaa ja nyt me ollaan menossa vauhtimatoon. Joku menee. Tehdään kuin puuta edessä. Kaksi, näin hei. Ja sydän. Kaikki pepot yhteen.
matkaan. Mulla menee tommonen. Mulla pyöri tässä. Jee! Mitä sulla menee? Niin me ollaan oltu koko päivä Särkäniemessä. Ja me ollaan oltu koko päivä Jullinkaa. Ja oli tosi kiva päivä täällä Särkäniemessä. Ja ihanaa, että sen arvonnan voitti näin mukava tyyppi. Ja osallistukaa jatkossakin arvontoihin. Niin. Ja oli tosi hauska Juuli pääsi. Ja oli tosi hauska se ehdottava. Juuli on tosi kiva ja mukava tyyppi. Ja tosi hauska Juuli. Juuli tykkää hurjista, samoin kuin mä, niin sitten mun ei tarvitse mennä yksin eikä Juulinkaan tarvitse. Mitä on ollut parasta täällä? Varmaan Tukkijoki ja että voit tulla sateeni. Meistä on ollut tosi kiva kokastossa. Ja Tukkijokikin on kiva. Joo, paitsi tähän kyllä siinä kastu, mutta ei se haittaa. Se on osa hauskanpitoa. Ja kertokaa meille, että jos te olette käyneet Särkäniemessä ja mikä oli teidän lempijuttu siellä. Ja peukuttakaa video, jos tykkäsitte. Ja tilatkaa meidän kanavan, jos ette ole vielä tilannut. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!